Varsinkin ne veteen menot, mitkä on siellä kalliolla, niin missä saa olla tänään erityisen tarkka? Ja sinne taakse. Miten mutta se tän kuuluu? Maija tulee pyörän kanssa. No niin. Muistaisitko Tero, mikä se numero on? En tunne. Täytyy mennä tuolla lähelle. Kun erityistä, joten siellä on lähellä sitä pintaa, eli ei hypätä vaan liutaan pintaa pitkin. Ai siinä herra Tero, no niin. Kärkeen on 5 minuuttia matkaa kärkeen, että ei muuta kuin juoksaa kovempaa. Tulen täältä vasemmalta tasolla, niin tuota, tällä. Seuratkaa mua vaan. Congratulations on in the finish! Woo! Oh, awesome! Tämä yppien juuri siinä. Juoksin ihan Jasmina päässä. Ja siihen mahalle. Ja in the finish! Woo! Oh, awesome! Ja sieltä näkyy seuraavia maaliin. Saadaanko loppukirja? Miltä näyttää? Sieltä tulee Janne ja Marko. Hyvää! Ja maalissa! Mitä pääsittekö tulle? Hyvää! Oikee. Onneksi olkoon. Ja sieltä tulee oikee kunnon porukka. Nyt loppukirja tai viimeiset pääsee ohi. Hyvä! Hienosti! Nyt tulee ankara kauramaali siinä. Kauheeta loppukirja! Hieno! Hyvä. Mahtava nimi.
Hyvä Tero, hyvä sijoitus. Väikölä Trace tuli äsken tuosta maaliin 1.39. Jenni ja Jaakko ja nyt tuli